Jooni Jaakkola, Optima Performance -yrittäjä, voimaharjoittelu Valkku. Me ollaan tämmönen toiminnallis, terveydellis, urheilullis, suorituskyvyllis, painotteinen kuntosali. Silloin kun me aloitettiin 2015 alkuvuodesta, niin mä kävin oikeastaan läpi kaikki nämä mahdolliset systeemit, millä toi laskutus ja kulunvalvonta ja muu saatais hoidettua ja tehdä, niin mä päädyin, koska se oli edullinen ja hoiti kaiken sen, mitä tarvitsi. Mä en oikeastaan halua maksaa mistään ylimääräistä, mitä mä en käytä. Mä vaan haluan, että ne toimii ja that's it. Oikeastaan käyttöönotto ja kaikki asennus tuli silleen avaimet käteen, mikä oli just se, mitä mä toivon, koska sanotaan koko salia perustaa, niin siinä on kohtalaisen paljon hommaa. Jäseneksi pääsee ihan maksamalla old school tyyliin tiskillä kortilla ja sitten toimii kaikki liikuntaedut ja sitten toistuvaislaskutuksella saa aina seuraavan kuukauden. Sieltä lähtee systeemistä automaagisesti laskut menee. Mun oma asiakaskokemus tehdennistä on ihan varaukset on 5/5. Ihan vaan sen takia, että niin hassulta kuin se kuulostaakin, niin mitä vähemmän mä tavallaan huomaan koko kassajärjestelmää, niin sen parempi. Koska se, mistä mun niinku raha ja menestys ja muu tulee, niin tulee muusta kuin kassajärjestelmän kanssa painimisesta. Tavallaan kaikki se aika, mitä joutuu säätämään siellä, on sitten valmennustyöstä ja palvelukehityksestä pois. Se on ollut loistavaa, että tehden on niin kuin tavallaan tehnyt itsensä tosi näkymättömäksi sillä, että se toimii. Niin se pitääkin olla.